Näin. Teatteriryhmä, millä on 4 esitystä valmiina. Ja ensimmäinen ryhmä esittää näytelmän nimeltä Suuri kalansaalis. Okei. Olkaa hyvä. Mä heitän tuon tilaa tonne ovelle. Menkää pois siitä. Tai vähän. Ja seuraava ryhmä esittää näytelmän nimeltään Lähtö. Ai kun kaunista hiekkarantaa tässä. Olipa kerran Kallioniemessä kevättalkoot. Jo tuhansia vuosia aikaisemmin oli tuonne etelärannalle keskelle hiekkarantaa vierinyt iso kivi. Ilpo jäi sitten vähän niin kuin semmoisen kraaterin päälle ja sai sitä vähän siirtymään, mutta voimat loppu ja Ilpo meni saunaan ja nukkumaan. Ja seuraavana aamuna hän tulee uudestaan ja kaivaa vähän enemmän sitä hiekkaa vielä pois siitä ja sitten kääntää kangella sen kiven ja saa sen väännettyä pois siitä ja kuljetettua. Ilposimmamme tasavaltamme tulevaa presidenttiä. Oli mutta aika hyvä imitaatio siinä. Ja neidot olivat sulosia. Neidoille vielä kerran. Neidot ovat parasta A-ryhmää. Oliko Pena mukana? Ei ollut vielä Pena jo vissiin kierroksessa. Ei saanut Häpätöisempänä. Onnistunut homma Kallioniemessä. Otat tää vaaleita. Ei ole keltainen. Parempi, joo, keltainen. On se vihreitä. Ei oo vihreitä. On tuolla vihreitä. Missä on vihreitä? Joo vaan. Pitäisikö toinen vihreä tarvittais siellä? Ei oo enempää. Ei mitään. Sano, ei se oo tosi. Joo, Odottakaa. no niin, tässä tää näytelmä nyt alkaa ja olipa kerran Laura-niminen mies ja hän päätti ottaa isännyyden tässä kesäkoti Kallioniemessä ja hän tuli sitten tänne suuri toiveen moottorisahan kanssa ja ajatteli, että ensin tää pitää jotenkin saada selkeämmäksi ja täällä oli hirveä viidakko silloin ja hän ajatteli, että tästä täytyy puita kaataa ja alkoi heti kaataa Poukaman kohdalta puuta ja sitten se menikin jotenkin pahasti se puu ja sitten hän haki siihen köyleen ja alkoi vetää köydellä sitä toiseen suuntaan ja nyt se tänne päin se piti kaatua talon päälle, nyt olette väärään suuntaan. No joka tapauksessa, me ei ehditty harjoittelemaan. Joka tapauksessa niin sitten kävi niin, että hän ei saanut sitä puuta kaatumaan, kun haki narua siihen ja talkoomiehiä. Sitten hän rupesi kaataa toista puuta ja se toinen puu tuli sen toisen puun päälle ja ne yhdessä kaatui ja kaikki meni lopulta yhdessä. Kertokaa teidän tämän hetken fiilis. Mitä ajattelet, mitä tunnet? Ihan jees. Mennään vuorotellen nyt, joo. Levollinen. Ihana. Sano vaan. Reija sano vaan. Ihan hyvä tunnelma ja kiva. Hauska. Mukava. Mukava. Kupaisaa. Tiivis. Hyvä. En mä osaa sanoa muuta kuin hyvä. Mukava. Hyvä tunnelma. Hyvä. Toiveikas.
sääsuhteen. Mukava. Järkähtämätön. Miellyttävä. Ja kiitollinen. Oikein mukavaa loppupäivää, saunotaan ja syödään vielä hyvin ja nautitaan tästä ihanasta paikasta, kun meillä tämmöinen on. Kiitos, että tulitte ja kiitos, että saatiin olla hetki tällä tavalla yhdessä. Kiitos. Kiitos. No niin, ja nyt siellä on vissiin emännillä